Aloitetaan tästä päädystä. Tämähän viimeiseksi laitettiin. Lipusta kiinni vaan ja sit naru vähän. Toiselta puolelta. Kelata ankkurinaruilla. Lipulla. Ja on Empusaari tuolla. Vähän kauempana. Näkys sinne asti. Taksa pakki. Pakki. Otetaanko? No. Lippu, Liikku varo. no. Sitten suoraan pyttö. Pyttö sinne eteen. Laita se, ei kun eteen, sinne eteen. Nosta sinne ylös. Se nyt hiukan tietysti tulee silakkaa. Taas iso määrä kun... Joo, nyt on jo puolella pyttyjä. Kyllä me eilen vähän kaiuttiin noit parvia. Tosi paljon silakkaa, ei kukaan syönyt noita. Älä sillä laahasta laitavasta, ettei pääs karkkuun. Ei kuule paljon autaa. Painaa. Niitä on kuin välikin. Eiks oo? Siitä sitä tulee ihan sopiva määrä meinaa nyt. Liikaa. Turjan liikaa. Ei oo. Nyt ollaan puolesvälis ensimmäistä verkkoa Jaako ja niin pytty on täynnä. Ja se on sentään 30 litran pytty. Kannun kohta rauhoittu. Se ei oo edelleenkään pinnassa. Ei. Se on pohjas. Niin jo. Et ei välttämättä oo seuraavassa oo kyllä Ei. niin paljon. Mä kankeroin maassa. Eikä tässäkään enää niin paljon. Tuo tarttis saada. Sinne pääsee karkuun. Tossa on toinen. Millainen hei? Voi että koko ajan pääsee karkuun. Nyt vaihtuu verkko. Tulee siitä. No jännittää noi kalat. Jännittääkö? Jännittää. Ei niin hengittää, ne on eläviä vielä. Onko ne pitää tappaa tuolla mökillä ja sitten? En tiedä mitä pitää tehdä. Kovasti pitää jotain tehdä. Mitä äiti tekee näin? Se on se pytty taas. Ver vaan. Ei oo, ei voi. Tulee pohjaa. Ver nyt. En mä pysty pakkiin. En mä uskalla. Otetaan. Kalapaulassa mäkin kalaa. Joo niin on. Ei se ihan pinnassa oo. Ei. Se on huono toi, tarttis saada ton alemmas toi verkko ja muuri se paikka. Ei ole enää paikalla. Se lakka siinä, se voi. Niinku salak. Tulee, jaa. Nyt on kasken päälläkin, tossa mitä tuossa alla. Mikä? Tossa. Ai siellä hyppii. Niin on. Mitä äiti tekee näistä? No, Äiti tekee. kaikenlaista hekkua. Joo. Nami herkkua, silakkapihvejä ja yksi. Aika harvinaisia. Ja nyt taas vois tehdä jo. Joo, nyt täytyy koneella vetää eteenpäin. Ei kun eteenpäin. Ei kun eteenpäin. Tuuli kato kääntyy.
Niin venee suoraan asentoon. Sit ruvetaan menemään etsiä. Oho. No niin, kyllä se sit jo tulee. Pitäis pitää sitä keulaa. No, mennä Mennä. vaan. Nyt on semmonen näköinen matto, että tietä. No, Näkyykö siellä kaijua? kaiku aika tyhjä näköinen nyt. Kaiku kaikki kalaa on. Joo. No niin. Tätä vähän vaihtella. Kato, lokkin loksaut yhden silakan. On tullut rohkeiksi jo. Tää? No mulle kyllä tästä isotkin yhdessä on varaa. Joo. Joo, siinä on alapaula mennyt väärinpäin. Ihan loppus saako kimallusta? Onko se viku kimalletta siinä kalassa? Ei mä katso tätä lintua. Kyllä se siinä kääntää. Hän on taas kovaa bänniä kyllä. Noin. Sieltä tulee taas kalaa. Otetaan nyt viimeisetkin tolteen. Noin, sieltä tuli viimeinen silaa. Nyt tuli. Nyt tuli hirveen liikaa. No. Vieläks jaksas? Jaksat sen ottaa? Niin? Kyllä. Paat puolella silakka. Ne pikaliipparin kanssa. Tarkoittaa. Mitä se? Kyllä. Kysyt hetken syö kuule. Puoleen myydä. Puoleen. Kyllä se ruuaks menee. Usotta jäläni silakkaa aika paljon kaijualla. Oh. Ei kun se on tosta ankkurista töhnä. Joo, veneen menee joo.